Moi kaikki! Mä ostin asunnon ja tervetuloa katsomaan mun asunnon esittelyvideota. Mä siis muutin periaatteessa eilen uuteen asuntoon ja mä oon oikeesti ihan super innoissani kaikesta tästä. Tää kaikki tapahtui jotenkin tosi nopeasti, mutta mä ajattelin tänään esitellä teille mun asunnon, miltä tää näyttää, kun tää on tyhjä. Koska mä tiedän jo, että mulla menee tosi paljon aikaa siihen, että mä saan tänne huonekalut ja sit mä laitan jokaisen yksityiskohan kuntoon. Ja koska tää on mun oma asunto, niin mä aion joka ikisen paikan täällä miettiä silleen kunnolla ja nähdä oikeesti niinku aikaa ja vaivaa niihin. Mä ajattelin kertoa teille lisää siinä vaiheessa, kun mä rupean esittelemään tätä, joten aloitetaan vaikka tuolta eteisestä. Tässä on mun ulko-ovi, ja siis kaikki tässä asunnossa on mun mielestä ihan super täydellistä. Sitten tässä on ovipuhelin, siinä mä voin stalkkaa, että ketä meille on tulossa sisään, ja sitten mä voin päättää, että päästäks mennä sisään vai en. Mä en osaa vielä käyttää tätä oikeastaan yhtään. Mut hyvä, että se on olemassa. Sitten tässä on kenkiä. Crocsit on parhaat kengät oikeasti ikinä. Kaikki, jotka heittaatte crokseja, niin teillä ei ole vaan tyylitajuu. Ja tosiaan täällä kämpässä ei ole vielä mitään, niin mä en tiedä, mitä mä tuun oikein esittelemään tässä. Tähän tulee ehkä naulakko, ja sit mä voin laittaa mun takkeja tähän, mut sitä ei ole vielä siinä, kuten näette. Tässä ensimmäisenä on vaatehuone, ja mä oon niin iloinen, että täältä kämpästä löytyy semmonen, koska mä voin sinne laittaa mun vaatteita, laukkui ja kaikkea muuta semmoista kamaa, mitä mä en halua täällä kämpässä niinku esillä. Mut siellä on kaikkea muuta kamoja tällä hetkellä, joten ei mennä vielä sinne. Sitten tässä eteisestä löytyy isot kaapit, joihin mä voin laittaa mun takkeja. Ja mun vanhassa kämpässä oli ehkä niinku tän kokoinen kaappi. Ja sinne ei mahtunut niinku mitään. Sitten mä halusin tähän mun eteiseen jonkinlaisen peilin, jos sulla aina tsekkaa päivän asun. Niin mä mietin, että tässä kaapin ovissa voisi olla hyvää tilaa sille. Tulkaa mukaan. Mä jätän mun puhelin tosi outoihin paikkoihin. Laitaan se jonnekin muualle. Hei, te ette saa nähdä tonne. Laitetaan keittiön valot päälle. Tää on mun lempivalo. Tää on aivan ihana. Mä rakastan sitä, että täältä niinku kaappien alta tulee tämmöset. Kun mä näin nää, mä olin silleen, että okei. Mä tarviin tän asunnon. Tässä oli tosi monta semmoista asiaa, minkä takia kun mä näin tän, mä olin silleen, että mä haluun tän. Tää keittiö on tosi mustavalkoinen, tai nämä kaikki pinnat on oikeastaan valkoista täällä, ja mä rakastan sitä. Ja se mikä on tosi hyvä, niin täällä on tosi paljon kaappitilaa. Tänne mä ehdin tuomaan jo vähän mun mukeja. Sitten täältä löytyy mun astiakaappi. Mitäs täällä on? Täällä on joku tämmönen. Mä tosiaan muutin tänne niinku eilen, ja mä olin eilen ekaa yötä täällä. Joten mäkin oon vähän pihalla, että mitä kaikkea täältä löytyy. Niin mä en tiedä, kuinka hyvä esittelijä mä oon nyt. Wow, tää on ihan sikatilava tää kaappi. Mitäköhän mä tänne laittasin? Varmaan jotain astioita. Tähän tulee lautasia, tänne tulee pikkukippoja. Mä kävin eilen ostaa vähän ruokaa tätä kämppää aatellen. Niin mä ostin nuudeleita ja pikapuuroa. Mitäs muuta? Jääkaappi. Se on tärkein juttu. Mun jääkaappi näyttää tältä. Ja mä tykkään siitä, kuinka se sopii kaikkiin näihin kaapin oviin, mitä täällä on nyt muutenkin. Mä käytiin ostaa Subwaysta leivät, niin ne löytyy täältä. Mutta täällä ei ole kauheasti ruokaa vielä. Mun vanhas kämpäs oli ehkä tän kokoinen pakastin, ja sinne ei oikeasti mahtunut kauheasti juttui. Niin mä oon iloinen, että täällä on tämmönen hyvän kokoinen pakastin. Sitten mä kävin eilen ostaa tänne yhden pizzan, ja sitten täältä löytyy mun lempijäätelöä, joka on tää. Tehkää mukaan kaupallista yhteistyötä, please. Ei kun oikeesti olisi kova. Ja tiedättekö, että jos tulee yhtäkkiä vieraita kylään ja mulla on kauhean tiskivuori tuolla, niin mä voin vaan laittaa nää ovet kiinni, niin kukaan ei huomaa, että mulla on edes keittiö täällä. Tai sitten jos mä haluan kuvaa jotain, niin tässä on aina tämmönen hyvä tausta, jota vasten kuvaa. Sitten seuraavaksi mennään katsoa mun kylpyhuonetta, joka löytyy täältä eteisen vierestä. Tässä on mun suihku. Siis mä en ole käynyt vielä kertaakaan suihkussa täällä, joten mä en osaa sanoa mitään kokemuksia tämän suhteen. Tää valtaa tosi eri moodeja. Sitten tähän saa pyykinpesukoneen ja mulla ei tosiaan vielä oo sitä. Mutta joskus siinä tulee ole semmonen. Tässä on mun vessanpönttö. Mun mielestä se on tosi hieno. Ja kattokaa tää. Toi vesi on sinistä. Tässä on mun peili. Tästä tulee hyvä tämmönen peiliselfien valo. Tykkään tosi paljon. Täällä on jotain mun tavaroita ja tässä on kaappi. Okei, sit päästään tän kämpän parhaimpaan osuuteen, joka on siis tää iso oleskelutila. Ja
nämä maisemat. Ja oikeastaan tämän maiseman takia mä ostin tämän asunnon. Mä olin täällä siis ekaa yötä viime yön. Ja siis mä vaan istuin tässä ja tuijotin noita maisemia. Mä en voi vieläkään uskoa, että mä oikeasti asun 26. kerroksessa. Kun tähän ihan reunalle kävelee, niin mua oikeesti rupee vähän pelottaa, kun sitä on niin korkealla. Sitten täällä on tämmösiä, niin mä haluaisin leikkaa niitä vähän lyhyemmiksi. Mä haluan seuraavaksi esitellä nämä maisemat teille. Tästä siis näkyy Helsingin keskustaan, ja se ei ole edes kauhean kaukana. Metrol menee joku 6 minuuttia siihen kuulemma. Tää silta, mikä näkyy täältä mun ikkunasta, on ihan sikamagee. Varsinkin yöllä, silloin kun siinä on sellaiset hienot valot. Siis kattokaa näitä maisemia, miltä täällä näyttää, kun on ilta. Siis mä en oikeesti kestä. Wow. Ja aurinko nousee tuolta ja sit se laskee aina tonne, niin tää näyttää niin nätiltä. Mä olin oikeesti ihan ihmeessäni, kun mä tulin tänne. Ja mun mielestä on niin hienoa, että mulla on tämmönen merinäköala ja sit mä näen myös tonne niinku kaupunkiin. Ihmiset näyttää ihan sikapieniltä. Eilen mä vaan katoin autoja, jotka ajelee täällä. Nekin näyttää ihan muurahaisilta. Kuten huomaatte, niin tässä vaihtuu tälleen lattia ja tätä nimittäin viherhuoneeksi. Ja tän sain näiden lasiovien avulla sit niinku vähän erilliseksi tilaksi. Mä kyllä tykkään pitää näitä auki, mutta musta on kiva, että tässä on tämmönen mahdollisuus vähän muunnella tätä kämppää, jos haluaa vaihtaa vaikka sisustusta vähän se. Ja onhan nää nyt ihan coolit. Mä en ole vielä päättänyt, pitäisikö mä vaikka yhtä tässä vai pitäisikö mä näitä kahta, mut tälleen ne tulee siihen ja tältä se näyttää. No laitetaan tää nyt auki, tää tila kokonaan. Ja mä tykkään tosi paljon siitä, että tää koko keittiö, olohuone, viherhuone alue on tosi yhtenäinen. Et jos mä kutsun vaikka kavereita, niin kaikki voidaan olla silleen niinku yhdessä tilassa. Ja tää kämppä on tosiaan joku 48 neliöä. Ja sit tässä on tämmönen lasiovi, jos näkee tänne makuuhuoneeseen. Ja tää makuuhuone on tämmönen erillinen huone. Täälläkin on ikkuna, jos näkee nämä ihan huikeet maisemat. Mä en voi uskoa sitä, että kun mä herään, niin tää on tyyli ensimmäinen asia, minkä mä näen. Ja sit mä oon pohtinut sitä, että haluanko mä laittaa mun sängyn niinku ihan tähän kulmaan, vai sille, että täällä on semmonen niinku käytävä, mitä pitkin pääsee sinne. Mut se mikä on kiva, niin täällä on myös lisää tilaa säilyttää mun vaatteita. Ja sit mä voin leikkiä täällä piilosta ja mennä vaikka tänne piiloon. Tää on oikeesti yllättävän tilava. Tänne tulee tosi eri tavalla tää valo eri vuorokauden aikoihin. Nyt tänne paistaa ihan suoraan tää valo. No, tässä on sit mun ainoat huonekalut, mitä mulla on täällä. Tähän mä ajattelin laittaa semmosen mustan sohvan. Mä en vielä tiedä, et miten päin. Se sohva on niinku 3 eri osassa, niin mä tuun varmaan yhden semmosen kulmapalan laittaa sit tähän. Kun tässä on tämmönen kulma-aluejuttu. Telkkariin mä mietin, että se tulisi niinku tätä seinää vasten, mutta sitäkään mä en vielä tiedä, että mitä mä tuun loppujen lopuksi tekemään. Ja tosiaan tämän mun oman kämpän lisäksi tässä samassa rakennuksessa on esimerkiksi kuntosali. Täällä on myös aulapalvelu, joka helpottaa vaikka mun pakettien kanssa. Sitten täällä on semmosia kokoustiloja ja sit kattoterassi. Se on ihan sikahieno se kattoterassi. Ja sit siellä on porealtaat. Mä voisin itse asiassa näyttää sen teille. Käydään mun kattoterassilla, koska ne maisemat sieltä on vielä hienommat, koska se on 4 kerrosta ylöspäin vielä tästä. 30th floor. Täällä me ollaan, te varmaan näette jo vähän ulos, että miltä tuolla näyttää. Siis siellä tuulee ihan sikana, koska me ollaan niin korkealla. Mä kävin eilen kattoo täällä, mutta mä en oo nähnyt tätä nyt, että miltä tää näyttää päivällä. Niin tää on mullekin tosi jännää. Täällä on vähän kylmä. Wow. Joo. Tänne on varmaan kiva tulla sit kesällä tekemään vaikka töitä. Ai ai ai. Tuossa oli ihan sikan terävä kulma. Ai ai ai. Wow. Kato tota vettä. Mun seuraavat IG-kuvat tulee varmasti hyvin paljon olet täältä katolta. Tässä on ilmeisesti se palju. Mä en oo vielä varannut sitä ja kokeillut, mut ehkä joku päivä tässä. Täällä on sit tämmösiä tuolia ja pöytiä. Sit tässä on toinen tämmönen vähän samantyylinen talo. Sit täällä on tämmönen tila, jonka saa ilmeisesti varaa. Ja tänne kai saa tulla tekee omia juttuja, kunhan täällä on jonkun toisen varausta silloin. Pitäisikö kuvaa jotain YouTube-videoita täällä? Eikö se olisi tosi hauskaa? Kommentoikaa alas, että minkälaisen videon mä voisin kuvaa täällä. Ja sit täältä näyttää tää aula, mikä tässä on. Kaikki mun paketit tulee myös tähän. Niin se on tosi kätevää. No mut hei, kiitos ihan super paljon, kun olitte katsoa tätä mun asunnon esittelyvideoa. Tässä on tullut niin nopeassa ajassa mulle
ihan super iso elämänmuutos. Kiitos kun katsoitte videon. Me nähdään ensi videossa, joten moi moi!